15. Kolmas lähtö on ryhmä ja kylmäverisille 2120 metriä, vähintään 70 000, enintään 150 000 euroa tienanneille. Ravikoulu.fi nimikko lähtö. Vermonan ravikoulu tarjoaa kaikille kiinnostuneille ajamisen ja hevosten sekä ponien kanssa toimimisen elämyksiä. Lue lisää ravikoulu.fi. Lähtöauto liikkeellä, lähtö käsiohjelman mukainen ja starttiin on matkaa runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään sisältä yksi tahtova ja keskeltä 4 vilkkeen velmu koviten matkaan. Kiihdytykseen laukkaa 5 Viktor Kärppä, laukkaan paha. Viktor Kärppä askelilla, mutta jää kärjestä paljon. Vilkkeen velmu numero 4 puolestaan siirtynyt kärkeen, kun ollaan ensimmäisessä kaarteessa. 6 hevillä tulee toista rataa ja johtavan kannassa yksi tahtova. Kolmas sisällä 3 Humiro, sen tuntumassa 2 Karlo, sitten parikymmentä 30 metriä rakoa numero 5 Viktor Kärppä. Takasuoralle kärkiparina, numero 4 vilkkeen velmu, 6 hevillä, ensimmäiset 500 metriä tälle kaksikolle täyteen ajassa 25.0. Yksi tahtova seuraa johtavaa. Sisällä kolmantena on 3 Humiro, sitten sen kannoilla 2 Karlo ja muita ajaa taka-alkulaukkasen jälkeen 5 Viktor Kärppä. Kolmas lähtö Vermon ravikoulun nimikkolähtö on takakaarteessa. Runsaat 1300 metriä matkaa maaliin ja kärjessä jatkaa 4 vilkkeen velmu. Toista rataa 6 hevillä ensimmäisenä, sen taakse nousee nyt 2 Karlo, 1 tahtova johtavan kannassa ja 3 Humiro sisärataa kolmantena. 5 Viktor Kärppäkin saavuttaa muut, kun kaadutaan etusuoralle. 4 vilkkeen velmu. Teemu Okkuliin johtopaikalla sille 1000 metriä aikaan 27.1, puolittain rinnalla 6 hevillä. 2 Karlo on toisessa ulkona ja 1 tahtova seuraa johtavaa. Kolmanteen ulos vaihtaa puolestaan 3 Humiro, näin 5 Viktor Kärppä etenemässä sisäradalle kolmanneksi. Kolmannen lähdön kuusikkona en ollen kasassa, kun taivalletaan etukaarretta ja 8,5 metriä on matkaa maaliin, 4 vilkkeen velmu, toista rataa vetää 6 hevillä, 1 tahtova johtavan takana, toisessa ulkona 2 Karlo, kolmannessa parissa tulevat 5 Viktor Kärppä sekä 3 Humiro. Samalla ollaan viimeistä kertaa takasuoralla. Kolmannessa lähdössä ja tahtipuikkoa heiluttaa edelleen 4 vilkkeen velmu. Kolmas väliaika on 26,8. 6 hevillä. Toista rataa tullut sen ulkopuolella koko matkan. 1 tahtova johtavan kannassa ja toisessa ulkona 2 Karloa. Kolmas ulkona on 3 Humiro ja 5 Viktor Kärppä on sitten joukossa kuudentena Haparoi ja laukkaa. Kun ollaan loppukurvissa, hyökkää toisesta ulkoa kiriin nyt 2 Karlo, ohittamaan numero 6 hevillä, joka tsemppaa toista rataa pitkin. Johtopaikalla kuitenkin hallitsee tilannetta 4 vilkkeen velmu, kun loppusuora aukeamassa. 1 tahtova jäänyt hieman sen takaa, 3 Humiro viidentenä, 4 vilkkeen velmu, Teemu Okkolin antaa menolupaa ja vilkkeen velmu näyttää vastaavan johtaa. 6 hevillä toista, 2 Karlo tulee kuitenkin hyvin ja lähestyy johtavaa vilkkeen velmu. Karlo tulee tosi kovaa loppumetkit ja haastamaan vilkkeen velmu Karlo tasaista. Viimeistä 500 metriä 24,3. Reilut 10 minuuttia lähdön 4 esittely.
Lähdön 3 voittaa 4 Vilkkeen Velmu kilometriajalla 26,1. Esittäytymässä Vermon ravikoulun nimikkolähdön voittajana numero 4 Vilkkeen Velmu. Kasvattaja on Harri Westman, omistajat ovat Petri Lahti Luopa sekä Jouni Monto Oy. Kaustinen Vantaa Akselilta, Teemu Okkoli vastaavalmennuksista ja myös ohjasti Vilkkeen Velmun voiton. Voittotulos oli 26,1. Kauden 3.1. ja uran 7. täysosuma. Lämpimät onnittelut. Vilkkeen Velmu, kolmannen lähdön voittoon jututetaan hoitaja Oona Halmetta. Miltä se meno näytti tänään? No, Ori oli tänään vähän ehkä turhankin latautunut ja se näkyy vähän lopussa, että se käytti voimiaan tuossa ennen lähtöä vähän turhankin paljon, mutta loppui hyvin, kaikki hyvin. Onko tämmöisiä piirteitä ollut aikaisemmin esillä? No ei oikeastaan, että on yleensä tosi lunki ja rento kaveri, että tuli vähän nyt tiuha tarttiväli, niin se näkyy tässä. Minkälaisia ajatuksia tulevaisuudesta Vilkkeen Velmun kanssa? No kyllä tämän kanssa on kirkkaat odotukset, että toivottavasti pysytään terveenä ja saadaan kilpailla tasaisesti, niin eiköhän tämä ihan ykkössarjoihin pysty nousemaan. No Teemu lähti jo lämmittää junioria, joka on 6-5 kierroksen suurin ennakkosuosikki, mitkä on sen viime kuulumiset? No sille kuuluu ihan hyvää, että kävisi vähän niin kuin työtapaturma viimeksi, että toivottavasti tänään jää mutkittelut tekemättä, niin sekin pystyy olemaan korkealla. Onnittelut Oona. Kiitos paljon. Jatketaan juttua vielä osaomistaja Jouni Monton kanssa. Jouni on myös Vermon hallituksen jäsen ja pääsi just kokouksesta. Minkälainen kokous oli? No aina yhtä mielenkiintoinen, että 3,5 tuntia saatiin aikaa taas raviurheilun hyväksi ja keskusteluun ja varsinkin Vermon hyväksi. Niinpä. No Vilkkeen Velmu, miltä se näytti tänään? No Velmus oli vähän painetta, niin kuin Oonakin sanoi, että oli alle ajossa jo vähän, että virta päällä. Että se on kauhean lunkki hevonen kaiken kaikkiaan. No kerro, miten tämän omistajaksi päädyit? No ensin pitää tietenkin Kaustiselle lähettää terveisiä Petrille ja isot onnittelut. Pääsin hyvään hevosporukkaan mukaan ja meillä on hyvä vetäjä myöskin tällä porukalla. Eli? Petri. Niin ja helppo porukka, kun ei ole liian iso. Kyllä, joo, se on aina parempi kuin vähän pienempiä porukkoita, niin on helpompi hoitaa. No sua on aina kiehtonut nimenomaan Suomen hevosten omistaminen. No siinä on jotain hienoa, että ne on kuitenkin upeita eläimiä ja kaiken kaikkiaan meille on ollut tärkeitä ja mulla on ollut tosi pitkään niitä, varmaan 25 vuotta. No teidän perheessä myös ratsastuspuoli on aika vahvasti ollut esillä, mitä sille rintamalle kuuluu? No se on ihan parasta, joku 6-7 vuotta sitten, kun tyttö sanoi, että hän lopettaa, niin mä kiittelin kovasti, että se oli sen verran kallis harrastus, että ollaan nyt panostettu tähän hevosravihommaan. Niin ehkä se on kustannustehokkaampaa näin. No kyllä, joskus. Onnea Jouni voitosta. Joo, kiitos kovasti. Onko meillä Miika lisää?